Josu osu. Joo, Sigpil. Joo. Vittu. Joo. Päkkö Xbox 3. Varmaan se heittäis oikeesti. Mitä? Joo, Josu! Joo, vähän nätti. Motherfuckers wanna get famous. Bust guns and get dangerous. Yeah, they graduated from Cambridge. Yeah, money talks in every language. Real recognize that stainless. Silver spoon where my aim is aimless. No tapetaan nyt vittu. Siis missä on toi Päyne? Penny on helipadilla. Apua! Kiitos. No niin, nyt tapa itses sillä vitu sekundilla. Tää nyt jo ei tarvi näköjään. Se on sinne saatana pikkutalossa siellä niitten siellä spawnilla. Siinä helipäden niitten spawnitalon välissä se pikkumme. Niin mihin vauhti noussu. Se no, tappaa. Ei. No se jäi se hissi taakse. Ampuu. Tuleeks se? Joo. Ei tuukka, se menee plänttöön. Jos tosta olisi itannut tonne aalle, niin huppu. Ja toi veuksi on helipädillä, helipädin alla. Okei, okay, no niin. Siis tää on tuolla jossain spawnilla vai? Joo, se seuraa jotain. Fevki kuolee hän yhteen nyt. Juokse Fevki! Oh damn. No se tulikin sit samalla. Nyt katsotaanko Fevki heittää. Ai sä vedät tota taas toi vitun nätti. Mä koitan osuu tätä tänne. Tää on smogee varmaan mun mielestä. Mistä on? Helipädin alla. Se on helipädillä. Se tappaa sut. Näkeekö se mua nytte? Vittu toi on kyllä vittu homo. Sillä on UAV. Helipädin vieläkin. Heitä nahti. Kokeile heittää nahti. Siinä on tynnyrit. Sama. Ja onks tää jotain insta-sloppailua? Ei. Ei. Helipädillä vieläkin. Sano jos se näkee mut, Nyt se näkee sut. Ei nähny vieläkään, nyt näkyy. Sillä on spassi. No, miten toi ei osunu? Eiks on toimistossa, eiks saa? Mä vedin hymy. Mä saan vähän läust. Vittu mä olin hyvä. Mä tiesin suoraan minne tähtää. Sitä ihan pikkasen näkyy sit, mä sain sen jostain vittu. Sano jos se tulee tosta niinku toho kirjainten alle, niin mä stunaan ja lähden vittuun tästä. Se hardaa siinä. Joo. Se on ikkunalla. Sano jos se tulee niin kirjaimen alle. Nyt ei oo enää. Ei perkele! Miksi sä otat mut, kun siinä on 13 muuta jätkää? Tää on helipädi mökin vieressä. Ei jumalauta. No! Miten se on osunut? Mä just kääntin Velsiin, niin sitten meni ihan pitu. Mä en kertoisi just näin tuolla. Pevki, se jahtaa sua. Niin jo. Mä voin stunaa. Mä stunaan se itse. Läk. Mä vedän Milvin reloadin, näyttää hienommalta. Kun mulla on tää vittu ohjaimen oikeeta, että ihan paskana. Tai silleen se vittu pehmi. Missä nyt on missä? B-pommilla plänttää. Paavo, tosta kun saisit tosta välistä, tiedätkö? Mm. No. Toi veuksi on hissien ehto. Noin. Toi... Tärrä. Disconnected. Äkkii tänne takaisin vittu. No se... Missä? Missä? Skulletrover on hissien vieressä. Ja sitten toi... Nykbody on helipädi alla. Helipädi? Meidän spawni siinä... Pikkumökissä. Ah. Joo, ei tää mikään vittuun vammanen uuti ole, tää vittuun kohdalla. Kova. Vittu hissi. Mä en toi miksi vitos mummi tänne tauhlaa nyt. Uut. Paavo, se on sen kirjaimil. Niin. Tois vielä tuolla kun over the shoulder. Eikä se näe muu, missä on? Ei, se on siellä, se tulee tosi suoralla, se suorapäin. Se lähti sinne... Jonnekin... Mun lipes sormi! Vittu! Saatana! Miks sulla on muuten flashyt, jos saan kysyä? Sulla on hytyvä spotti, mä oon saanut tosta itmarkit tonneel sinne. Jos sä et juokse, niin sä et tipu alas. Se on sun vieressä. Ui! Hei, hävit, muistakaa voittaa, Pevki tapa. Please, mä rukoilen, baby. Se lataa, se tulee lataa. Baby.
Go Vertsi, no siin. Jos sä ois nyt vaan ollu siellä, tuossa osunu. Kärkät plantti, kärkät. Mä jään tähän kattoo, että kärkät. No, kärkät. Missä vitussa mä oon? Mä katon. Tuo on oikeesti tähän. Oh! Jos toi ois napsahtanut siitä, niin muah! Ois ollut kyllä aika briikulleen näiden shotti. Nyt se defu, tapa. Apua! Auttakee! Joku vitu humostunas mut. UGS tulee tappaa mut. MITÄ?! Se muras mut seinän läpi. Pistolle. Anna stalli Robserille. Mä annan sen molemmille. Molemmille. Millä hyvä tää? No mä menin jo. Okei, N, Y, T. Kerkis pyöri varmaan se hiskat. Sä et sanonu mitään, mä kusin sen. Kyllä se on hyvin. Ei se kussu. Kasi. Missä se jätkäis on? Tuolla. Tuolla, amputaan vaan. Joo! Osuit sä? Oikeesti. Et... Oh my god. Mitä? Oh my god! Mitä? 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 What the fuck? Pyri vas hei. Nyt tuli Billi. That shit crack.